Tässä jaksossa testissä tsekkiläinen pilsner. Nyt ollaan vähän erilainen ympäristö, ei pitäisi kaikua sun muuta. Ja tsekkiläinen pilsneri. Pilsner Urquell. Semmosta lähettää testailemaan. Sieltä taas koetetaan saada noita ääniä. Kirkas on. Kirkas olut. Ja se on tosiaan pilsneri. Ja näitä olusia kun nyt testoo, niin ne ei ole sitten vertailukelepoisia keskenään nyt nämä pilsnerit, laakerit. Tän on aina erikseen sitten, että niitä ei voi keskenään sitten verrata, että kun on ihan eri oluttyyppejä. Se on vaan olut kerrallaan arvioitava nämä ja sitten pystytty, kun on enemmän niitä testailut tiettyjä, niin niitä keskenään sitten vertaamaan. Tää laitetaan siihen infoboksi nyt nippelitiot oluesta muuta, muuten alkoholipitoisuudet sun muut ja ruvetaan maistelemaan. Maku on semmonen. Tämä on vähän vahvempi tämä maku, semmonen. Hyvä maku. Mutta siinä on semmonen vähän vahva jälkimaku. Kun tässä on 4,4%. 4,4% on tässä tämä alkoholipitoisuus, niin tässä on semmoinen yllättävän vahva maku. Voisi niin kuin luulla, että tämä on tämä olut vahvempaa kuin mitä tämä on. Ja mutta ei ole paha. Ei todellakaan paha, että. Ja sitten tietenkin niin arvosanaa, niin annetta 4/5.